Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kaappaan. No voi vittu näitä hyttysiä, kun näitä pyörii joka saatana on paikassa. No niin, tattista tämänkertaisesta. Kyllä. Tänään meillä on erikoistarjous kaljasta. Kun ostaa yhden kaljan, niin sua ostaa seuraava samaa hinta. Yeah.
Painunpa vittuu, saatana. Se oli se hoitu mennyt jo. Miks sä tiesit?